Pertin passistakin tullut aika läheltä. Niin oli vissiin jo. Pertti näki ne sen. Kuulitko kun mä huusin, että Emä ja Vasa? Se on melkein tuo Tornion sivussa. Tuntuu kulkeva aina nyt tossa. Oliko sillä yksi Vasa mukana? Oli. Ostaa tää se eilisen. Ai, se on hyvä. On kyllä poikkeuksellisen pieni Vasa.